Hei kaikki! Olen Ines ja tässä tulee pientä pälinää. Kuvasin juuri ensimmäisen jakson uudesta sarjasta nimeltä Helppo elämä. Ja niin, se on ladattanut tubeen ja se on tuolla noin. Niin ja niin mitäs piti? Niin, se on minun oma käsikirjoitukseni. En ole matkinut mitään ja ihan omat hahmot olen siihen keksinyt ja näin. Mulla ei ole paljon petsejä. Ehkä vähän päälle 70. Jos en sitäkään enää. Mutta niin. Ja niin, ja mä ajattelin aloittaa myös tän Pet Shop videoiden teon tänne näin, kun se näyttää kivalta ja olen nähnyt tosi monien muiden, niillä on kyllä tosi hyviä kaikkia juttuja siellä, mutta niin, mulla on ehkä vähän sitten erilaisia. Mulla ei ole kovin hyvää kameraa. Tää on, mikä tää on? Canonin Digital joku IXUS55. Joo, mä en saa lausua sitä, mä en tiedä onko se oikein. Ja niin, ja mä oon ollut kipeänä, mä oon vieläkin. Mutta sen kai kuulee äänestä. Kurkku on tosi kipeä ja sitten niin nuhassa ja kaikkea niin. Sitten tein sen mun ekan videon, kun mä olin kipeänä, niin ääni ei välttämättä aina kuulu. Tai silleen, mutta tää kamera on tosi vanha, niin sitä tää vähän vääristää sitä ääntä. Et S tulee sellaiseksi tosi oudoksi. Ja sit silleen täytyy puhua tosi kunnolla ja näin, ja mulla oli ihan hirveän kipeä kurkku, niin mä en voinut oikein puhua kunnolla. Ja sitten niin välillä se musiikki oli niin kova, kun mä en tiedä miten se voisi saada hiljaisemmalle tai mitään. Ja niin, no. Mutta, niin. Ja sitten että niin jos joku niinku voisi antaa vaikka vinkkejä tällaista näin, että mitä näitä voi sitten jatkossa tehdä. Ja sitten, niin, no harmittaa vaan se, että mulla ei ole mitään HD-kameraa, että tää on tämmönen ikivanha. Tää voisi mennä vaikka antiikkia ohjelmaan, kun tää on tämmönen oikee museoesine. No, se oli vitsi. Oi! Tää on mun sänky. Nyt mä menen nukkumaan. Hyvää yötä. Se oli vitsi. En mä mene nukkumaan. Joo, mitäs tässä pälätystä. Niin. No sitten kun mä oon saanut sen mun sarjan tehtyä, jos mä teen sitä, koska mä en tiedä tuleeko mulla yhtään katsojia tai muutakaan, että tilaaks mun kanavaa kukaan tai tykkääks kukaan niistä. Että on tämmönen näin. Ja silleen, mut niistä kun se sarja on tehty, mä en tiedä monta osaa siihen vielä tulee. Mut mä teen, toka osa on tehty jo myös, mutta se tulee vasta myöhemmin tänne, kun mä saan jotain kommenttia tai palautetta. Ja muutenkin, kun tästäkin videosta täytyisi tykätä ennen, ainakin 3 olisi ihan kiva lukumäärä. Kun mä katson noiden toisten petsiin näitä kanavia, näitä videoita, niin mä ajattelin, wow, siis niillä on tää niinku 1000 tilaajaa ja ihan sairaasti tykkäyksiä. Et, mitä vitsiä. Mutta joo, olisi tosi kiva saada edes pari tilaajaa tai tykkääjää ja tällä näin. Mä en tiedä miten ne on sen onnistunut tekemään. Varmaan niillä on paljon jotain hyviä kavereita. Ai vitsi kun kurkku on sattuu. Yeah. No, siinä kai ne tärkeimmät asiat. Out. Hehe. You. Uskovaiset hylkäävät, sydän turha miettivät.